Tiesitkö, että triljoonat dollarit voivat pian liikkua kokonaan uuden järjestelmän kautta, eikä kukaan tule kyselemään sinulta lupaa? Taustalla on huomaamaton, mutta valtava muutos. Maailman suurimmat instituutiot siirtävät rahoitustaan pois vanhoista verkoista ja käyttävät nyt XRP Ledger-lohkoketjua velan ja muiden perinteisten varojen tokenisointiin. Maailman talousfoorumi on jo vahvistanut, että XRP Ledgeria käytetään velan tokenisoinnissa. Tämä ei ole enää pelkkää kryptospekulaatiota, vaan kyse on globaalista finanssi-infrastruktuurista, joka muuttaa sijoittamisen, lainanannon ja varallisuuden hallinnan perusteita. BRICS-maat ovat lisäksi virallisesti nostaneet XRP Ledgerin esimerkiksi digivaluuttojen ja kansainvälisen kaupan selvitysten mallista. Analyytikot arvioivat, että vuoteen 2030 mennessä jopa 1/10 koko maailman omaisuudesta voidaan tokenisoida lohkoketjuverkkoihin. Tämä tarkoittaa, että triljoonien dollarien arvoinen talousliikenne voi pian pyöriä järjestelmissä, jotka eivät ole perinteisten pankkejen tai valtioiden valvonnassa. Jos et ymmärrä tätä muutosta ajoissa, riskinä on, että taloutesi, vaikutusvaltasi ja tulevaisuutesi jäävät jälkeen uuden rahoitusarkkitehtuurin murroksessa. Vain ne, jotka seuraavat kehitystä ja reagoivat, voivat hyötyä uusista mahdollisuuksista. Mistä tässä vallankumouksessa sitten on kyse ja miksi juuri XRP Ledger on sen ytimessä? Puretaan ilmiön taustat ja seuraukset seuraavaksi. Nyt sukellamme siihen, miten velkojen tokenisointi todella toimii ja miksi se kiinnostaa maailman suurimpia pelureita. Oletko koskaan miettinyt, kuka hyötyy ja kuka jää jalkoihin, kun vanhat velkakirjat siirtyvät lohkoketjuun ja miksi? Juuri XRP Ledger kiinnostaa nyt maailman talousfoorumia sekä BRICS-maita. Muutoksessa piilee mahdollisuus rikastua tai menettää vaikutusvaltaa, kun talouden pelikenttä kirjoitetaan uusiksi digitaalisilla tokeneilla. Velan tokenisointi tarkoittaa, että perinteiset velkakirjat, lainat ja rahoitusvälineet muutetaan lohkoketjun tallennettaviksi digitaalisiksi varoiksi. Fyysiset paperit ja pankkien suljetut tietokannat korvataan globaalisti saavutettavilla, ohjelmoitavilla digivarannoilla. Maailman talousfoorumin mukaan tämä mahdollistaa nopeamman liikkeeseen laskun, helpomman omistuksen siirron ja läpinäkyvämmän velkamarkkinan kuin koskaan aiemmin. XRP Ledger eli XRPL on ollut julkisena lohkoketjuna jo yli yksikään vuosikymmenen, tarjoten salaman nopeita siirtoja, alhaiset kulut ja kansainvälisen saavutettavuuden. Tuoreessa raportissa XRPL:n autta liikkui toisen vuosineljänneksen aikana yli 1,3 biljoonaa dollaria Ripple ODL-palvelun kautta, määrät, jotka ylittävät monien valtioiden koko vuosibudjetin. Tokenisointi ei ole pelkkää kryptohypetystä, vaan todellinen talouden muutos. Kun reaalimaailman varallisuus siirtyy lohkoketjulle, instituutiot voivat ohjelmoida sopimuksia, automatisoida maksuja ja mahdollistaa pääoman liikkumisen ilman byrokratian hidasteita. VEFin dokumentoima velan tokenisointi on vasta ensimmäinen askel kohti laajempaa digitaalista talousinfrastruktuuria, jossa miljoonien ihmisten säästöt, lainat ja sijoitukset voivat liikkua sekunneissa maasta toiseen. XRP Ledger mainitaan sekä VF:n että BRICS-maiden virallisissa papereissa alustana, joka mahdollistaa velan ja muiden rahoitusinstrumenttien tokenisoinnin. Näillä instituutioilla on paljon pelissä, kun ne ottavat XRP:n vakavasti. Kyse on tulevaisuuden talousrakenteen ytimestä ja siitä, kuka hallitsee uuden rahoitusjärjestelmän. Myös lohkoketjuanalytiikan jättiläinen Chainalysis on laajentanut kattavuuttaan XRPL:lle. Tämä yhdistää sääntelyn ja valvonnan skaalautuvaan lohkoketjuteknologiaan, juuri kuten globaalit instituutiot vaativat. Tokenisointi voi avata valtavia mahdollisuuksia, mutta riskit ovat todellisia. Jos emme ymmärrä muutosta ajoissa, varallisuus, vaikutusvalta ja taloudelliset mahdollisuudet saattavat siirtyä niille, jotka ovat hereillä. Suuret toimijat rakentavat tulevaisuuden järjestelmää jo nyt, ja uuden digitaalisen talouden käynnistyessä muutos voi tapahtua silmän räpäyksessä. Mutta miten tämä vaikuttaa tavalliseen sijoittajaan ja yrityksiin? Seuraavaksi pureudumme konkreettisiin esimerkkeihin ja mahdollisiin sudenkuoppiin tokenisoinnin maailmassa. Kuvittele hetki, että triljoonat vaihtavat omistajaa automaattisesti lohkoketjulla,
Seuraava liike voi ratkaista, kuka voittaa ja kuka häviää koko pelin. Jos et ymmärrä, mitä tapahtuu, voit menettää enemmän kuin osaat arvata. Kuka enää hallitsee tietoa, valtaa ja riskejä, kun infrastruktuuri muuttuu näin nopeasti? Velan ja muiden varojen tokenisointi XRP Ledgerin kaltaisilla alustoilla on noussut globaalin rahoituksen kuumimpaan ytimeen. World Economic Forumin mukaan velan tokenisointi voi tuoda lisää läpinäkyvyyttä, tehokkuutta ja tasa-arvoista tiedon saantia kaikille markkinaosapuolille. Tämä avaa oven täysin uusiin tapoihin käydä kauppaa, siirtää ja hallinnoida omaisuutta ilman perinteisiä välikäsiä. Mutta tämä vallankumous ei tule jakautumaan tasaisesti. Instanssit, kuten BRICS-maiden ryhmä ja maailman johtavat pankit, ovat jo ottaneet XRP Ledgerin käyttöön käsitelläkseen massiivisia maksumääriä. Esimerkiksi viime vuoden aikana XRP Ledger on siirtänyt yli $1,000 miljardia Ripple ODL-järjestelmän kautta, ja analyytikot ennustavat, että vuoteen 2030 mennessä jopa 10% maailman varallisuudesta voi olla tokenisoituna lohkoketjussa. Tämä tarkoittaa, että varallisuuden jako voi muuttua peruuttamattomasti ja vanhat rakenteet menettävät asemiaan. Kuka siis vie potin? Instituutiot ja yritykset, jotka ymmärtävät uuden tokenisoidun talouden säännöt ja hallitsevat huipputason teknistä sekä juridista osaamista, voivat napata suurimmat mahdollisuudet. Ripple on korostanut, että tulevaisuuden voittajat vaativat samoja luotettavuuden, säilytyksen ja tietoturvan standardeja tokenisoidulle omaisuudelle kuin perinteisille sijoituksille. Tämä tarkoittaa, että epäonnistuminen tässä voi johtaa mittaviin tappioihin. Yksittäisille sijoittajille ja pienemmille yrityksille tilanne voi olla riskialttis ja jopa vaarallinen. Jos ei hallitse uutta regulaatiota, teknologiaa tai likviditeettisääntöjä, voi jäädä paitsi uusista mahdollisuuksista ja altistua tietoturva- tai vastapuoliriskeille. Vaikka potentiaali on valtava, Wall Street on ollut varovainen, kun taas todellinen käyttöönotto etenee hiljaisesti globaalin remittanssimarkkinan ja PK-yritysten maksujen kautta. Tämä ruohonjuuritason kasvu tarjoaa ikkunoita niille, jotka toimivat nopeasti ja rohkeasti. Voitto ja valta eivät siis jakautua sattumalta, voi kasvattaa varallisuuttaan merkittävästi, mutta väärä liike voi johtaa suuriin menetyksiin. Esimerkiksi yksi analyytikko arvioi, että jos 10% globaaleista varoista tokenisoidaan XRP Ledgerin päälle, XRPn arvo voisi nousta jopa yli $400,000. Tämä osoittaa mahdollisuuksien ja riskien valtavan mittakaavan. Tämä kehitys voi johtaa uudenlaisiin liittoumiin ja vallan uusjakoon. Kun kaikki muuttuu näkyväksi, automatisoiduksi ja reaaliaikaiseksi, tiedon ja varojen keskittäminen siirtyy niille, jotka kontrolloivat infrastruktuuria. Nyt yksityisyyden, valvonnan ja mahdollisuuksien rajat määritellään uudelleen. Miten yksilöt ja yritykset voivat varautua tähän muutokseen? Entä millaisia skenaarioita tulevat vuodet voivat tuoda tullessaan? Seuraavaksi pureudumme siihen, millaisia konkreettisia strategioita ja askelia sijoittajat ja yritykset voivat ottaa menestykseen tässä uudessa talousympäristössä. Mitkä ovat suurimmat sudenkuopat ja parhaat mahdollisuudet juuri nyt? Josko YMM-einen prosenttia koko maailman varallisuudesta tokenisoidaan vuoteen 830 mennessä. Missä sinä olet silloin ja kuka vie lopulta potin? Analyytikot arvioivat, että 10% maailman kaikista varoista voisi siirtyä lohkoketjuihin seuraavan 6 vuoden aikana. Tämä tarkoittaa tuhansien miljardien eurojen arvoisten omaisuuserien siirtoa perinteisen rahoituksen ulkopuolelle digitaalisiksi tokeneiksi, joita hallitaan reaaliaikaisesti ja globaalisti. XRP Ledger on yksi harvoista lohkoketjuista, jotka mainitaan maailman talousfoorumin virallisissa raporteissa osana velan ja muiden reaalimaailman varojen tokenisointia. Kun BRICS-raportti nostaa XRP:n malliksi kansainvälisten kauppojen selvitykseen, on selvää, että teknologiaa testataan jo hiljaisesti useamman valtion ja instituution piirissä. Jos XRPL onnistuu nappaamaan edes murto-osan $16 biljoonan tokenisaatiomarkkinasta, vaikutukset ovat mittaamattomat. Eräs analyytikko arvioi, että jos 10% globaaleista varoista tokenisoidaan XRPLään, yhden XRP-tokenin hinta voisi teoriassa nousta satoihin tuhansiin dollareihin.
Vaikka tämä kuulostaa utopialta, osoittaa se mahdollisen vallankumouksen mittasuhteet. Mitä tämä kaikki tarkoittaa yksittäiselle sijoittajalle? Ensinnäkin mahdollisuuksia voi aueta aivan uusilla sektoreilla. Esimerkiksi velkakirjojen, kiinteistöjen ja raaka-aineiden suora omistaminen sekä kaupankäynti voivat muuttua helpommiksi, nopeammiksi ja läpinäkyvämmiksi kuin koskaan ennen. Instituutiot etsivät jo turvallisia, luotettavia tapoja tokenisoida omaisuutta, ja XRP Ledger pyrkii tarjoamaan siihen infrastruktuurin, jossa samat luottamus- ja turvastandardit täyttyvät kuin perinteisessä pankkimaailmassa. Toisaalta, teknologian kehityksen tahti voi jättää perässä hiihtäjät. Niille, jotka eivät seuraa muutosta, oman varallisuuden arvo voi sulaa suhteessa niihin, jotka ymmärtävät ja osaavat hyödyntää uuden infrastruktuurin mahdollisuudet. Riskit eivät rajoitu pelkästään teknologiseen osaamiseen. Myös sääntely, alustojen luotettavuus ja kyberturvallisuus nousevat keskiöön. Väärin valittu alusta voi merkitä sijoitusten menettämistä pysyvästi. Kuka hyötyy eniten? Ne, jotka ymmärtävät muutoksen ajoissa. Tokenisaation myötä varallisuutta, vaikutusvaltaa ja markkina-asemia jaetaan uudelleen. Voittajia voivat olla teknologiaan perehtyneet sijoittajat, yritykset ja instituutiot, jotka ottavat uuden talousmallin omakseen ennen valtavirtaa. Tässä vaiheessa on ratkaisevaa pohtia, miten juuri sinä voit ottaa muutoksesta etumatkan tai vähintäänkin suojautua sitä vastaan. Seuraavaksi pureudumme konkreettisiin askeliin, joita tavallinen sijoittaja voi ottaa hyötyäkseen tokenisaation vallankumouksesta tai vähintään suojautuakseen suurimmilta riskeiltä. Mitkä konkreettiset askeleet voit ottaa jo nyt ja mitä kannattaa ehdottomasti välttää? Juuri nyt on aika tehdä selkeitä päätöksiä, sillä seuraavan vuosikymmenen aikana varallisuuden uudelleenjako kiihtyy ja XRP Ledgerin rooli tässä murroksessa on ratkaiseva. Ensimmäinen askel, kouluttaudu ja ymmärrä, mitä velan tokenisointi tarkoittaa. Kyse ei ole vain kryptovaluuttojen spekuloinnista, vaan siitä, miten perinteiset velkainstrumentit, kuten yrityslainat ja obligaatiot, digitalisoidaan lohkoketjussa. World Economic Forumin mukaan XRPL on jo mukana velan tokenisoinnissa ja tämä mahdollistaa aivan uudenlaisen läpinäkyvyyden sekä tehokkuuden kansainvälisessä rahoituksessa. Jos olet yksityishenkilö, ala seurata institutionaalisten sijoittajien liikkeitä. Ota selvää, mitkä yritykset ovat pilottihankkeissa mukana ja miten XRP Ledgeria hyödynnetään heidän toiminnoissaan. Jos olet yritys, arvioi miten voit hyödyntää tokenisointia omassa rahoituksessa, esimerkiksi laskemalla liikkeelle digitaalisia velkakirjoja XRPL:ssä. Pidä huolta riskien hallinta, varmista oma osaaminen tai palkkaa oikeat asiantuntijat. On tärkeää muistaa, että XRPL-ekosysteemi on suunniteltu institutionaalista käyttöä varten ja osoittaa monipuolisuutensa erityyppisten omaisuuserien käsittelyssä. Mutta älä lähde mukaan pelkästään hypeen. Tee oma tutkimuksesi ja vältä projekteja, joiden läpinäkyvyys tai sääntelyperusta on heikko. Muista, että oikeilla valinnoilla voit vahvistaa omaa taloudellista asemaasi ja suojata riskit. Väärillä liikkeillä joudut seuraamaan sivusta, kun triljoonien dollarien arvoiset mahdollisuudet siirtyvät digitaalisille alustoille. Valmistele toimintasuunnitelma ja pysy ajan hermolla säännöksistä sekä teknologian kehityksestä. Seuraavaksi pohditaan, miksi juuri tämä hetki on ratkaiseva ja mikä on se liike, joka erottaa voittajat seuraavan sukupolven rahoituksessa. Ratkaisevat liikkeet tehdään silloin, kun enemmistö vielä odottaa, mutta mitä sinun kannattaa tehdä juuri nyt? Pureudutaan seuraavaksi siihen, miksi ajoitus on tärkeämpää kuin koskaan XRPL:n murroksessa. Oletko valmis vai annatko muiden viedä tulevaisuuden käsistäsi? Hiljainen vallankumous on jo käynnissä ja se tulee vaikuttamaan lompakkoosi ja päätössaltaasi nopeammin kuin arvaat. XRP Ledgerin käyttö ei ole enää pelkkää spekulaatiota. Maailman talousfoorumi on vahvistanut, että XRP Ledger toimii jo nyt velan tokenisoinnin alustana. Tämä ratkaisu siirtää oikeita varoja ja omaisuuseriä ketjuun, eikä kyse ole enää pelkästä kokeilusta. Analyytikot arvioivat, että vuoteen 2030 mennessä jopa 10% maailman kaikista varoista voi olla tokenisoituja lohkoketjuissa.
Tämä tarkoittaa, että biljoonat eurot ja dollarit voivat virrata pois vanhoista järjestelmistä suoraan avoimiin, ohjelmoitaviin verkkoihin, kuten XRP Ledger. Jo nyt XRPn käyttö ulottuu rajat ylittävistä maksuista, velkamarkkinoihin, pienyritysten rahoitukseen ja uusien rahoituksen instrumenttien luomiseen. Kansainväliset toimijat, esimerkiksi BRICS-maat, pitävät XRP Ledgeria esimerkkinä digivaluutoista ja kaupan rahoituksesta. Suurin osa varallisuuden, vallan ja vaikutusmahdollisuuksien uudelleenjaosta tapahtuu hiljaisesti, kun triljoonia siirtyy digitaalisiin infrastruktuureihin. Jos et huomaa muutosta ajoissa, voit menettää paikkasi uuden talouden voittajien joukossa. Päätätkö sinä itse oman taloudellisen tulevaisuutesi vai luovutatko mahdollisuutesi muille? Tämä hetki ratkaisee, kuulutko niihin, jotka rakentavat uutta järjestelmää vai niihin, jotka vain katsovat sivusta, kun muut ottavat kaiken hyödyn? Oletko mukana muutoksessa vai jäätkö jälkeen? Seuraavaksi pureudumme siihen, miten yksittäinen päätös voi vaikuttaa tuleviin mahdollisuuksiisi.